Ja näin naiset matkaan aina tulee ratakierrokselle. Ainoa minuutin alittaa siis radalla neljännen alaisinen tänä vuonna. Evelina Määttänen viime viikonloppuna. Uusi ennätys lähenee minuutin rajaa 60-63. Ja aivan selkeä ykkösvauhtia lähtee odotetusti pitämään. Videota lukuvissakin tällä hetkellä nähtävä HKV Annila Laitinen, joka lähestyy 200 metriä otettua jo lähes koko ryhmän kiinni. Enää hänen edellään yksi juoksijoista. Ja on 8 rataa etenevä Iris Petersens. Tullaan vesiesteen kohdalle, josta kartoitetaan vähitellen loppusuoralle. Radalta 7 Saara Raitis myös hyvässä vauhdissa. Mutta aivan ylivoimainen Laitinen, Petersens toisena. Radalta 6 puolestaan Evelina Määttänen nousee mitalitaistoon. Mutta loppusuoralla kohti Suomen mestaruutta. HKV:n Annila Laitinen mitalitaistoon. Määttänen nousee toiseksi. Mitalitaistoon nousee Uusimäki. Uusimäki bronssille. Laitinen kultaa. Määttänen hopeaa. Uusimäki bronssia, voittoaika 58-27.